Ja särjestä aletaan sinänsä. Ja mä teen sillä tavalla, että mä fileoin tämän särjen. Sillä tavalla, että suolisto ei aukasta ollenkaan. Ja nyt ensimmäisenä otetaan tuolla pyrstöstä suomu ja selkäfileen osalta, niin mä käytän lusikkaa siinä. Ja tapahtuu sillä tavalla, että vedetään tuonne peräaukkoon asti vaan pyrstöstä suomut pois. Sitten selkäfileen osalta täältä kans. Noin. Jos on ihan tuore kala, niin se lähtee yhdellä niin vedolla. Nyt on vähän kuivahtanut, kun se on eilen pyydettyä kalaa. Ja taas selkäivän puolelta vaan. Ja teette kauhean määrän näitä teette. Ja sitten suomut otetaan tästä kalasta pois, noin irtosuomut, koska ne haittaa meidän hommaa. Ja nyt näette, kun tuo lusikalla on otettu, niin ne jää suomut tuonne pesään. Niin rouvan ei tarvitse niitä pari viikkoa niin kaakeleista räpsiä. Ja pannaan ne pois. Ja mä huhtasin tosta nyt tuo irtosuomu pois vähän oikeastaan sinänsä, koska ne haittaa varsinaista fileerausta. Ja vähän lankkua hiksataan. Noin. Tolla tavalla. Ja käytetään juuresveistä, ihan tavallista juuresveistä, ei mitään muuta kuin terävä vaan, että pienempi puukko. Niskaan viilto, sitten keskilinjaa kuljetaan ihan kevyesti, ettei katkota luita ja peräaukon takapuolelle lopetetaan toi viilto. Noin. Ja toiselta puolta ihan samalla tavalla, siis niskaan viilto, keskilinjaa pitkin ja taas peräaukon takapuolelle. Ja sen jälkeen pannaan tuonne okaharkkeiden päällä pituussuuntaan tuota kalaa. Ja jatketaan sitä hommaa tällä lankun reunalla, toi selkäranka pysyy suorana. Ja mä laitan käden päälle, että se pysyy siellä keittiön puolella, ettei se löydy sieltä olohuoneen sohvan alta. Ja viillän tää fileen irti. Ja kun tullaan peräaukkoon, niin pannaan läpi. Ja nostan fileen pystyyn. Noin. Ja peukalolla rutkautan. Meillä on file. Kuinka tuosta fileestä saa nahattoman? Joo. Otetaan no näytetään tästä vielä, että kun täältä tuli se, mistä otettiin pois. Ei tarvinnut suolistaa tai suomustaa koko kalaa, vaan laittiin niskaa ja keskilinjaa. Ja tänne kylkeen, jos sinne jää lihaa, niin se on ihan minimaalinen. Ja näin. Ja nyt jos on sillänsä, että tämä voi nyt paistaa tällaisenaan tai leivittää, tai mä käytän yleensä se, että mä sitruunamehulla marinoin sen. Käytän niinku sillinkorvikkeena uuden perunan kanssa. Tässä on nahka ja joku esteettisesti sanoo, että se ei ole, tai jos sairastaa sellaista kuin kihtiä, niin otetaan se pois. Niin tapahtuu sillä tavalla, että painetaan peukalon ja etusormen väliin file ja pannaan etusormen hommaa ja vedetään. Nahka on tässä ja liha on tässä. Aivan täysin ruodoton ja nahaton. Ja toinen puoli ihan käänteisesti siis vedetään pyrstöstä ja pyrstöliin. Ja materiaali on aivan valtava. Siis kokeilkaa ihme. Särki on yksi parhaimmista ruokakaloista, joka on hyljeksitty kyllä.